Puupalo-yhtyettä tai trio. Mahtavaa. Tai siis se ei periaatteessa mahtavaa, että täällä vaan muutama käsi nousee, mutta toisaalta tässä on niin mahtavaa, että saatte kuulla jotain semmoista, että aika moni oli, että wow, tää oli hienoa. Ja nää laulaa Herralle.
Mutta on hienoa, kun joskus tulee sellaista musiikkia, että ei tiedä yhtään mitä sieltä tulee. Sitten sieltä tulee